niin tässä videossa me laitetaan kananmuna mikroon ja niin monta tykkäystä kun tää saa, niin monta päivää mä en syö aamupalaa, enkä mitään. Niin please älkää liketkö. 30 sekkuun. Hyvä näet. Tässä on meidän mikro. 15 sekkuun. Jumpe. Siis oi jumpe, tässä on tippoja. Katsotaan avata se. Laitetaan elikäs. Tarvitaan pussiakin tähän. Noin. Pussi saatu. Nyt se pussi pitää laittaa siihen. Tai ei tarvitse. Eiku pelottaa. Ja laitetaan se vaan tänne pussin sisälle. Noin. Nyt se on täällä pussin sisällä. Ja siellä me voidaan koittaa pamauttaa se. Oho, meillä onkin pullaa. Mutta siellä me voidaan koittaa pamauttaa se. Eli täältä veitsi. Ja missä? Ai, tää ei mee. Tää ei oo kivaa. Ai, tää pomahti. Äijät. Tää on kuule ihan tyhmä haaste. Mutta muistakaa, eli pistäkää tykkäykset, niin mä en syö aamupalaa.